tuossa äsken säätiedotuksessa Pekka lupaili, että tänään salamoi, niin se salamointi alkaa nyt tästä studiosta, sillä meillä on upea-ääninen Tarja Turunen vieraana. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa. No huomenta. Hyvää huomenta. Olet pikapyrähdyksellä täällä Suomessa, sähän asut ulkomailla. Nyt ei ole tarkoitus mitenkään niin kuin velloa menneisyydessä tässä haastattelussa, mutta pikaisesti otetaan kuitenkin tämä erottamiskysymys tässä, kun aikoinaan silloin kun erotettiin sut Nightwishista, niin tiedetään, että se oli kamala paikka sulle itsellesi. Olet kertonut, että pari viikkoa itkit joka päivä sen jälkeen, mutta miten sä oot päässyt nyt, tiedetään myöskin, että oot päässyt yli siitä, niin miten se on onnistunut? Mitä on tapahtunut? Mä oon tavannut ihania ihmisiä. Perheen tuki on ollut äärimmäisen tärkeää. Totta kai ilman muuta, kun vedetään niin kuin matto jalkojen alta niin, ja sitä niin kuin seisoo sellaisella tanterilla, joka vaan tärisi niin pitkään, että kyllähän siinä niin kuin läheisten tuki oli tosi tärkeä. Mutta kyllä se, niin kuin se loppujen lopuksi sussa itsessäsi on se voima ja energia, se varmuus, se löytyy tietyn ajan jälkeen toki, mutta sitä on etsittävä. Ja mä kävin niin kuin itse. Olit sä katkera varmaan jonkun aikaa ainakin? Katkera, ehkä se on väärä sana. En mä niin kuin katkera ollut. Mä olin pettynyt. Tosi pettynyt. Ja se, että musiikki on parantava voima. Että se on niin kuin mulla, jos mä hengitän musiikille niin kuin kaikkialla joka päivä päivittäin, niin se on ollut mulle se äärimmäinen voima. Ja sitten toki se, että mulla on niin mahtavat fanit kautta maailman, jotka on olleet tukena ja turvana. Ja ilman heitähän ei olisi mua musiikkiakaan tänä päivänä, ei minun artistina. No minkälaiset sun välit Tuomas Holopaisen kanssa nykyisin on? Ei mulla ole välejä. Ei mitään väliä? Ei. Eikö ollut missään yhteydessä koko tämän? Sähköpostiyhteydessä. Onko vielä joskus tulossa kenties? Olisiko sulla kiinnostusta jotain väliä? Ei mitään. Mut viime jouluna raskasjoulukiertueella te esiinnyitte yhtä aikaa Marko Hietalan kanssa Nightwishin. Kyllä. Marko Hietalan, miten tämä sujuu? Onko erilaiset välit sitten Markon kanssa vai? Ei, siis se oli tosi hieno jälleen kohtaaminen ja päästiin samalle lavalle laulamaan Schubertin Ave Mariaa, että olihan siis tosi liikuttavaa se koko hetki oli niin kuin superliikuttavaa. Että kyllä me niin kuin vielä kappaleen, se ensimmäinen kerta kun laulettiin biisi yhdessä, niin sen jälkeen jäätiin vielä lavalle, halattiin ja jäätiin lavalle fiilistelemään sitä, että mikä oli yleisön energia, mikä meille tuli. Että ihmiset itki ihan valtavasti ja se oli siis ihan mielettömän hieno kokemus kaiken kaikkiaan. Mä kysyn vielä Tuomaksesta, että onko hän yrittänyt esimerkiksi olla suhun yhteydessä, jotenkin rakentaa välejä uudelleen? Sähköposti. Onko yrittänyt, että voitaisiko taas olla kavereita? Sähköposti. Selvä. Menneet on menneet. Menneitä ja sitten mennään eteenpäin. Minkälaista se elämä tänään on? Tuossa Ivan äsken puhuikin, että asutte ulkomailla. Vielä teillä on siis talo Karibialla, Antiguan saarella, mutta tänne Eurooppaan päin kovasti ja Espanjan suuntaan nyt sitten. Kyllä joo, Espanjaan. Senkin takia tietysti, että perheessä puhutaan espanjaakin. Kyllä 3 kielellä kyllä, mutta espanjaakin, että mieheni argentiinalainen, niin ilman muuta se Espanja ehkä tuntui siinäkin mielessä lähestyttävämmältä. Ja sitten, että halutaan olla lähempänä niin kuin Euroopassa, että kyllä me ollaan vuosia jo etsitty kotia Euroopasta, että mun matkat kuitenkin työmatkat pääasiassa tapahtuu Euroopan keskellä, vaikka sitä nyt totta kai on kiertueita muuallakin ja Amerikassa ja muussa, mutta se, että se lähteminen sieltä rapakon toiselta puolelta, niin se on ollut tosi raskasta. Mä katsoin tämä Karibian saari, sano vielä se Antigua ja Barbuda. Antigua ja Barbuda. Minkälainen paikka se on? Onko se on tämmöinen, näyttää semmoiselta paratiisipaikalta? No on semmoinen paratiisi, niin kuin lapsille varsinkin se on paratiisi, että eihän siellä ole mitään. Siellä ei yhden yhtä shopping centeriä, ei mitään. Että se on niin kuin aivot narikkaan paikka. Ja se on mulle ollut kyllä, tai meille koko perheelle henkisesti tosi tärkeä paikka pysähtyä ja olla, koska meillä se työ tulee kotiin. Me tehdään työtä kotoa. Niin. Mutta onko kauhean kaukainen ajatus, että muuttaisitte tänne Suomeen? Miten? No se ehkä on kaukainen ajatus. Se on ehkä, että en tiedä, Eurooppa on kuitenkin, välimatkat on lyhempiä nytten ja toki mulla perhe asuu vielä täällä ja heitä kaipaan tosi paljon ystäviä, mutta ehkä se kuitenkin se Suomeen palaaminen, niin se on vielä vähän vieras. Sä twiittasit jossakin, että sä oot Suomessa salaisen tehtävän vuoksi. Mikä tää salainen tehtävä on? Se ei tietenkään aina salainen, kun sä nyt kerrot sen tässä. Mutta... Se on tosi salainen, yhä salainen.
Se on vieläkin salainen. Onko se vielä vieläkin salainen? No, milloin se salainen. selviää, että mikä se on? God knows. Jaa. Ihanaa salaisuus. Joo. Mutta selviääkö se sun Suomen vierailun aikana kuitenkin? Kato, kun yrittää. Yrittää kovasti. Yritys on hyvä 10, mutta en kerro muuta. Aha, selvä. Mutta sä oot täällä piipahdellut täällä Suomessa tämän kesän aikana tuossa muutama viikko sitten Stratovariuksen kanssa keikalla, missä oli nahkahousut. Ja Ei Stratovariuksen kanssa keikalla, ei, vaan itse omalla keikallani. Se oli sun omalla keikalla, mutta myös Stratovariuksen kanssa olet Ei, ollut. vaan samoilla teillä on- festareilla ollaan oltu Euroopassa. Sitä on ehkä uutisoitu. siitä on okei. Mm. Mutta oliko niin, että teillä on yhteiskiertue? Meillä on Teillä yhteiskiertue tulossa. Tulossa syksyllä. lokakuussa. Kyllä. Joo. Pitkä Euroopan kiertue. Okei. Ja omia keikkoja oot täällä käynyt tekemässä. Niin... Omia keikkoja, joo, muutamia ja sitten klassisiakin keikkoja tässä keväämällä. Et ihan tosi kiva, että melkein niin kuin joka kuussa on pyörähtänyt Suomessa. Et se on ollut tosi ihanaa. Jossakin haastattelussa sanoit olevasi tiukka äiti omalle tyttärellesi, niin miten se näkyy tämä tiukkuus ihan arjessa? No siinä mielessä, että niin kuin rajojen vetäminen ja näin poispäin. Että totta kai tulee niin kuin sanottua asioista ehkä vähän turhankin tarkkaan. Että meillä on kolmikielinen tyttö, joka on tosi elämää maailmaa nähnyt, kun on ensimmäiset 4 vuotta kulkenut mun kanssa kiertueella studioissa. Joka paikassa nähnyt niin kuin äitin esiintymässä tai niin kuin ja isän kanssa, kun tehdään yhteistä työtä tehdään, niin meillä on se business on niin kuin oma ja yhteinen ja lapsi on siinä meillä matkassa ollut mukana, niin hän on siis hyvin semmoinen eläväinen pieni tytön tylärö. No ei niin pieni enää, 6V. Mutta miten sä esimerkiksi, jos sä oot tiukka, niin miten sä suhtaudut vaikka älypuhelimiin tai tabletteihin ja muihin sellaisiin? Tabletti on kyllä, Aha. mutta hän käyttää sitä ainoastaan aamupalalla. Hän on aika aamulla käyttäjä, sitten sen Joo. jälkeen päivällä ei missään vaiheessa vai? Ei, kun hän ei sitä kaipaa. Se ei ole ongelma meidän perheessä, että mun tästä sanoa mun muksulle, että hei, nyt se, se pädi piiloa. Se ei ole minuuttiaikataulua. Hän on tämmöinen itseohjautuva, aktiivinen, Kyllä. pois Kyllä. Hän on hyvin luova lapsi, että sitten löytyy kaiken maailman muilla jutuilla. Ne on paljon kiinnostavampia. Vielä. Aika hyvä. Niin. Uutta musiikkiakin. Uutta musiikkia on sulta tullut. Olet julkaissut levyn 27. heinäkuuta Act 2-niminen levy ja tässä on näyte. Pieni näyte live-settiä. Sulla on tuommoinen aika tunnistettava ääni. Oletko koskaan käynyt karaokeessa laulamassa? En ikinä. Never ever. Varmaan on kersana joskus oikeasti. Nyt tuli valehelppo. Se olisi hyvä, kun nyt menisit Populukseen. Just joo. Paratiisin sinne, joo. Kauan sä nyt viivyt täällä, kun tätä salaisuutta ei paljasteta, mutta se tulee ilmeisesti selvisit tässä Toivottavasti. lähipäivinä. Hyvä. Tarja Turunen, kiitos vierailusta. Mukavaa aamun Mahtavaa. jatkoa ja me jatketaan tästä eteenpäin. Kohta puhutaan kansalaistottelemattomuudesta.